Tämä on Ajassa-ohjelma. Tervetuloa seuraamme. Me puhumme tänään Israelista ja Gaasan tilanteesta. Matkaamme tekniikan avulla Jerusalemiin ja siellä meillä on toisessa päässä yhteydessä Jarkko Tontti, kirjailija ja juristi. Hienoa, että saimme yhteyden sinuun, Jarkko. Mikä on tilanne Israelissa tällä hetkellä? Kiitos. Tilanne on tietysti se täällä Israelissa, että sota jatkuu 12 kuukautta. Israelissa tämä niin kuin sisäinen, maan sisäinen keskustelu on ehkä vähän erilaista kuin kansainvälisessä mediassa ja suomalaisessa mediassa, että täällä puhutaan erittäin paljon edelleen näiden panttivankien asemasta. Se, että siellä on edelleen Hamasin vangitsevia israelilaisia useita ja heidän omaisensa ovat paljon esillä mediassa. Heidän huolensa ja tuskansa on käsin kosketeltavaa ja niin kuin traagista seurattavaa. Ja sitten toinen asia tietysti, mitä ehkä ei Suomessa mediassa varsinkaan tai näy, on myös sitten ikään kuin tämän Israelin ihmisten täällä kansalaisyhteiskunnan tilanneita. Että koko Israel on niin traumatisoitunut tästä hirvittävästä iskusta lokakuun 7. päivä. Valtavan suuri osa ihmisistä tietää jonkun, joka oli hyökkäyksen uhrien joukossa tai joutui pakolaisena sitten lähtemään, niin kuin monet ihmiset sekä Israelin etelärajalta, Gazan ympäriltä, että sitten pohjoisessa, jossa Hezbollah uhkaa Israelia. Heidät on siirretty suojaan, he ovat pakolaisina täällä muualla Israelissa. Kuinka monta heitä on noin määrällisesti? No ihan tarkkaa lukua en ole niin kuin nähnyt, mutta puhutaan tietysti isoista tuhansista ihmisistä. Ja heidän niin kuin auttamisekseen on niin kuin kansalaisyhteiskunta aktivoitu todella voimakkaasti. Heitä tuetaan, heitä yritetään niin kuin auttaa myös sen trauman, sen hirvittävän trauman kanssa, joka ihmisille aina tulee, kun hän joutuu lähtemään kotoaan ja pelkää kuolemaa ja pelkää läheistensä puolesta. Sitten on paljon käytännöllisempiäkin, vaikkapa talouteen liittyviä ongelmia Israelissa, joita sota on aiheuttanut. Siellä on esimerkiksi paljon Gazan ympärillä oli maataloutta, vihannesten viljelyä. Ja osa maatiloista kärsi hyökkäyksestä, mutta vielä enemmän nyt kärsitään siitä, että suuri osa israelilaista on nyt armeijassa kutsuttu palvelukseen. Maatiloilla työskenteli paljon ulkomaalaisia. Monet heistä ovat lähteneet kotimaihinsa. Sadot uhkaavat mädäntyä sinne pelloille. Eli aika monen tasoista ongelmaa tämä on poikinut Israelissa. Haluaisin pysähtyä vielä, Jarkko, tuohon panttivankien tilanteeseen. Täällä Suomessa saimme hiljattain uutisen siitä, että Israel täyttää näitä maanalaisia tunneleita merivedellä. Onko tietoa, missä näitä panttivankeja tällä hetkellä säilytetään? Onko siitä mitään tietoa? Ei julkisuudessa. Se on tietysti eri asia, mitä armeijalla ja tiedustelupalvella ehkä on. Taisi olla tämän päivän uutisissa taas, että nyt löytyi kuolleina sieltä Gazan alueelta joitakin panttivankeja. Mutta sitten tietysti tarkempaa tietoa he eivät anna. Että se on tietysti hirvittävä tilanne, että yhtä aikaa taistellaan terroristijärjestöä vastaan ja sitten tiedetään, että sen taistelun myötä sitten vaarassa ovat myös ne panttivangit, että tässä on vain hirvittävän huonoja vaihtoehtoja tarjolla sotilailla. No tällä hetkellä täällä suomalaisessa mediassa, miksi myös kansainvälisessä, puhutaan paljon Netanyahun kaudesta ja hänen jatkostaan ja Israelin poliittisesta tilanteesta, sisäisestä tilanteesta, niin miten arvioit sitä tällä hetkellä? Mikä on kansan tahto tai ajatus? Niin, tietysti Israel, kun on demokraattinen monipuolueen maa, ainoa semmoinen Lähi-idässä, niin täällä on niin kuin kiihkeää poliittista keskustelua ja oppositio sättii hallitusta niin kuin demokratioissa aina. Ja se on tietysti tietyllä lailla nyt niin kuin muuttunut tämä poliittinen tilanne joksikun aikaa, kun maa on sodassa. Ja silloin sodassa vähän niin kuin rivit tiivistyy. Ja osittain ehkä on sellaista ilmapiiriä, että nyt ei riidellä sisäpolitiikassa ennen kuin sota on voitettu ja Hamas tuhottu. Mutta ei tämä nyt ihan yksinomaan näin. Totta kai
oppositiopuolueet ja heidän lehtensähän on tämä englanniksi ilmestyvä Haarets, niin totta kai siellä kritisoidaan koko ajan Netanyahua ja hänen puolueensa tekemisiä siitä, kuinka sodassa on edetty ja, tai ei olla edetty ja kuinka panttivankkeja ollaan onnistuttu vapauttamaan ja miten olisi voitu tehdä paremmin. Ja tällaista se demokraattisessa maassa on. Keskustellaan, riidelläänkin, ollaan kiihkeästi eri mieltä, mutta sitten samaan aikaan kyllä se, sanotaan ennen sodan alkua, ollut sisäpoliittinen keskustelu on kyllä nyt vähän niin kuin maltillisempaa, että on sellaista kansallista yhtenäisyyttä niin kuin uhan ja hyökkäyksen edessä usein käy maissa. Mitä ajattelet Gazan uutisoinnista ja niistä tietolähteistä tai uutislähteistä, mitä kansainvälinen media käyttää sieltä? Miten luotettavia ne mielestäsi ovat Gazan tilanteesta? Niin, no tietysti tosiasiahan nyt on, että Hamas hallitsee Gazaa täysin itsevaltaisin ottein. He tietysti tekevät sieltä sotapropagandaa. Meillä taisi paljastua, että jopa New York Times Yhdysvalloissa, monien arvostama lehti Suomessakin, niin huomattiin, että heidän käyttämänsä toimittaja Gazasta olikin sitten terroristi tai läheisiä yhteyksiä Hamasiin ja osallistui jopa näihin hyökkäyksiin 7. päivä. Ja toisin kuin Israelissa, jossa on niin kuin monipuolinen media ja keskustelu ja ollaan eri mieltä, niin Gazasta tulee vaan käytännössä sotapropagandaa. Että jos siellä ihminen on eri mieltä Hamasin kanssa, niin hän on aidosti vaarassa. Ne näkemykset eivät tule julkisuuteen. Ne palestinalaiset näkemykset Gazasta, jotka kritisoivat Hamasia. Se on niin kuin tosiasia. Tietysti kun ei ole demokraattista yhteiskuntaa Gazassa. Ja silloin on tietysti hirveän vaikea niin kuin miettiä, että miten me voidaan suhtautua niihin tietoihin, jotka sieltä tulee, kun ne ovat terroristijärjestön suodattamaa tietoa, vaikkapa kuolonuhreista ja tilanteista yleensäkin. Että kannustan, tai on vähän ehkä oudoksun sitä, kuinka helposti niin kuin tässä tilanteessa niin julkaistaan ikään kuin faktoina Gazan sisältä tulevia tietoja. Niin näyttää siltä, että kansainvälinen media keskittyy aika paljon tällä hetkellä juuri Gazan tilanteeseen, mutta sitten tämä Israelin tilanne, Israelin sisällä näiden pakolaisina elävien tilanne ja toisaalta panttivankien tilanne unohtuu tässä uutisvirrassa. No todellakin nyt seuraan tätä sekä israelilaista mediaa, isoja kansainvälisiä medioita ja suomalaista mediaa tässä, niin kyse jotain outoa vääristymää. Kyllä on. Meillä on sellainen vähän semmoinen aika selkeä niin kuin palestiinalaisten puolella ollaan. Se on nyt, jos asioista niiden oikein nimellä puhutaan, niin nyt kun seuraan vaikka Suomen Helsingin Sanomien Yleisradion uutisointia, tai ehkä myöskin se, minkälaiset ihmiset he valikoivat asiantuntijaksi kommentoimaan tilannetta, niin kuin päivittäin näkisin sellaisen, ollaan palestiinalaisten puolella ja niin kuin ikään kuin se ei tarkoita, että valehteltaisiin, vaan valikoidaan, mitä tosiasioita kerrotaan ja mitä jätetään kertomatta. Sitä voi sanoa ehkä kehystämiseksi kutsua. Mä en ole huomannut, voi tietysti olla, että on mennyt ohi Suomen mediasta esimerkiksi hyvin paljon nyt Israelissa keskustelua herättänyt mielipidemittaus, jonka siis palestiinalaiset tekivät omiansa joukossa sekä länsirannalla että Gazan alueella. Ja tämän tuloksena oli se, että ylivoimainen enemmistö, taisi olla yli 70% kaikista palestiinalaista hyväksyi tämän lokakuun 7. päivän terrori-iskut. Siis silmittömän siviilien murhaamisen, joukkoraiskaukset, vanhempia ammuttiin lasten silmien edessä, lapsia ammuttiin vanhempien silmien edessä, silmitöntä tappamista. Ja tästä huolimatta palestiinalaisten enemmistö niin kuin hyväksyi tämän hyökkäyksen. Ja se on aiheuttanut tietysti Israelissa paljon keskustelua, että mitä meidän pitäisi tehdä, kun meidän niin kuin naapurimme, joiden kanssa kuitenkin iso osa ihmistä haluaisi rauhan, on tätä mieltä. Ja mitään helppoja vastauksia tähän ei ole. Et ehkä minua eniten ihmetyttää suomalaiskeskustelussa se, että esitetään, että tehtäisiin näin, niin tulisi rauha. Vaikkapa kahden valtion malli tai tämän tyyppisiä aika niin kuin yksinkertaisia ratkaisuja kuin täältä Israelin näkökulmasta tai israelilaisen keskustelun näkökulmasta tätä seuraa.
Kun se ongelma on siinäkin, että kun palestinalaisten enemmistö ei halua kahden valtion mallia. Sitä kysyttiin siinä, he kysyivät, tutkivat itse sitä omia kansalaisiaan. Ja silloin on hyvin vaikea mun mielestä esittää suoraan, että mitä pitäisi tehdä, kun oikea vastaus on mulle tullut täällä asuessa, niin se, että asiat on todella monimutkaisia ja yksinkertaisia ratkaisuja ei valitettavasti ole. No tästä oikeastaan päästäänkin tähän seuraavaan kysymykseen antisemitismin kasvuun. Kansainvälisesti näyttää siltä, että antisemitismi on saanut aivan niin kuin uutta dynamiikkaa tästä terrori-iskusta. Niin, no antisemitismi on tietysti hirveän pitkä historiallinen ilmiö, ulottuu vuosit satoja ja tuhansien taakse. Eurooppalaisilla on siinä niin kuin pitkä syyllisyyden laahus kannettavana. Ja jotenkin muutama vuosikymmen sitten, ehkä kun toisen maailmansodan ja holokaustin tapahtumat oli vielä paremmin muistossa, niin Euroopassa oltiin valppaampia sen suhteen. Ja nyt sitten on sellaista varmaan sellaista vanhaa antisemitismiäkin vielä olemassa, joka liittyy äärioikeistoon Euroopassa. Nyt nykyään on mun havaintojeni mukaan niin monen uudenlaista antisemitismiä. Ja se osittain kumpuaa tietysti siitä, että Lähi-idässä se on hyvin niin kuin äärimmäisen yleinen suhtautuminen juutalaisiin yleensä on erittäin niin kuin kielteistä. On niin kuin Turkin parlamentissa, joka Turkki nyt kuitenkin ei ole arabimaa, vaan lähempänä Eurooppaa jossakin mielessä yhteiskuntana. Ja siellä on ihan tavallista, että parlamentissa huudetaan Israelin vihaa ja myöskin ihan suoraa juutalaisvastaisuutta, että yhä enemmän, tai näissä keskusteluissa ehkä usein ei huomata sitä, että esimerkiksi niin kuin Hamasin terroristit eivät huutaneet ja raivonneet ja hyökänneet Israelia vastaan. Ne hyökkäsivät juutalaisia vastaan ja se on heidän vihollisensa. Juutalaiset eivät vain Israelissa, vaan kaikkialla. Ja tämä taas, kun yritetään jotenkin politiikalla selittää tätä, että jos palestinalaiset saisivat oman valtion, niin tulisi rauha. Mutta ongelmat on paljon syvemmällä. On vain yksiselitteisesti kysymys laajalle levinneestä rasismista. Siitä, että valtavan suuri osa ihmisistä maailmassa, varsinkin muslimeista, suhtautuu kielteisesti juutalaisiin. Ja tästä on niin kuin surullisia tutkimustuloksia ympäri maailmaa. Ja tämä saa minut jotenkin hirveän surulliseksi, että kaikkien näiden vuosien jälkeen luulisi, että holokausti olisi opettanut ihmiskuntaa pois tällaisesta rasismista, mutta se ei valitettavasti siltä vaikuta. Ja näitä on siis tietysti, me olemme kuulleet Yhdysvalloista myös paljon opiskelijanuoriso yliopistoissa on hätkähdyttävällä tavalla antisemitismin pauloissa. Ja se on surullista kuunneltavaa ja luettavaa. Niin täällä suomalaisessa mediassa ja miksei myös kansainvälisesti ollaan puhuttu paljon rasismista ja nollatoleranssista erilaisissa yhteyksissä muissa aihepiireissä. Niin mitä mieltä Jarkko olet tästä, että miksi tämä nollatoleranssi ei nyt sitten tässä juutalaisvihan tai antisemitismin kohdalla tuppa toteutumaan? Niinpä, kaksoistandardit tai kaksinaismoralismi on valitettavan ehkä niin kuin selkeästi tullut juuri tämän syksyn tapahtumien myötä esille. Et vähän ikään kuin samat ihmiset, poliitikot, tutkijat, journalistit, jotka on ihan muutama kuukausi sitten vaan rummuttanut kaikkialla Suomessa ja Euroopassa meidän mielestä havaittavaa rasismia ja kuinka se on torjuttava ja päättäväisesti toimittavasta vastaan. Ja nyt sitten, kun meillä on tapahtunut hirvittävä rasistinen, terroristinen hyökkäys Israelia ja juutalaisia vastaan, niin nyt sitä sanaa ei oikeastaan edes käytetä. Vaikka sen lokakuun 7. päivän terrorismin ytimessä oli nimenomaan rasistinen antisemitismi, juutalaisvihainen vastaisuus. Että tässä on niin kuin, ne kaksoistandardit on niin kuin hätkähdyttävät. Niin tässä mediaa seuratessa on huomannut myöskin tämän laulun, jota lauletaan sieltä joelta aina merelle saakka. Laulu, tiedät tämän varmasti, niin eikö siinäkin loppujen lopuksi kuitenkin kai ole kysymys siitä, että kuten aikaisemmin mainitsit, että palestiinalaiset eivät halua tätä kahden valtion mallia.
niin eikö tässä laulussakin oikeastaan ole kysymys siitä, jos olen ymmärtänyt oikein, että Israelin valtio tai kansa tai juutalaiset pyyhkäistäisiin pois tai ainakin alistettaisiin toiseen järjestelmään? No kyllä, nimenomaan palestinalaisten, niin valitettavaa kuin se onkin, niin suurin osa heistä nimenomaan ei halua kahden valtion mallia, vaan yhden valtion. Ja sen nimi on Palestiina ja se on koko nykyisen Israelin valtion alue, jonka he haluavat itselleen. Ja tämä on ikään kuin ollut historiallisesti siitä asti, kun Israelin valtio syntyi, niin tämä on ollut se palestiinalaisten ja myös pitkään niin kuin Israelin naapurimaiden ja arabimaiden niin kuin kanta oli vuosikymmeniä, että ei neuvotella. Että me haluamme tuota tämän uuden valtion. Ja silloin niin kuin hyvin pitkät juuret, ja musta tuntuu ainakin, kun suomalaista keskustelua seuraa, että ikään kuin ihmiset puhuu jostain ihan muusta todellisuudesta. Esimerkiksi tätä asiaa kommentoivat tutkijat ja toimittajat ja poliitikot, kun mikä se todellisuus on täällä. Että se on niin syvälle juurtunutta se palestinalaisen keskuudessa, se juutalaisviha ja vastaisuus, ja myös Israelissa ikään kuin asenteet on sen myötä koventuneet, ja ehkä ennen rauhan puolesta hyvinkin aktiivisesti toimineet ihmiset ovat vaan ikään kuin pettyneet, että helppoa ratkaisua ei ole näköpiirissä. Kun mitä voi tehdä tilanteessa, jossa toinen osapuoli, joiden kanssa moni haluaisi rauhan, ei halua sitä, vaan haluaa jatkaa ikään kuin ikuisesta ikuiseen sotatilaa. Ja kun sanoin, minä en tiedä tähän kiistaan ratkaisua ja oudoksun yleensäkin ihmisiä, jotka esittää helppoja ja yksinkertaisia ratkaisuja, joista vain nyt helppo rummuttaminen kahden valtion mallista on yksi seikka. Niin, helppoja ratkaisuja ei näytä löytyvän eikä ole, vaan Israelia arvostellaan myöskin siitä, että se on tällä hetkellä hyökännyt muuallekin kuin Gazaan, niin miten tätä tilannetta arvioit, miksi näin on tapahtunut? Niin, en ihan nyt varma, mitä tarkoitat hyökkäyksellä? No täällä jossakin suomalaisessa mediassa mainittiin muun muassa siitä, että tuonne Libanonin suuntaan tai muualle olisi tehty jonkinlaisia sotilaallisia operaatioita. Niin, siis totta kai Israelin pohjoisnaapuri Libanonissa huomattavaa käytännössä se on, niin kuin sanotaan, hajonnut tai epäonnistunut valtio, failed state, jossa Iranin voimakkaasti tukema terroristijärjestö Hezbollah pitää siellä eteläosassa valtaa. Ja he ovat hyvin samanlainen järjestö kuin Hamas, jonka yksiselitteinen tavoite on vain Israelin tuhoaminen, ja he ovat jo vuosikymmeniä käyneet sieltä sotaa Israelia vastaan. Ja nyt taas viime päivinä heidän niin kuin toimensa ovat kiihtyneet. Sieltä ammutaan erilaisilla aseilla jatkuvasti Israelin puolelle ja Israel tietysti armeija vastaa niihin. Ja se suuri pelko tietysti on, että sieltä tehdään sitten iso hyökkäys. Sehän on sotilaallisesti paljon voimakkaampi järjestö kuin Hamas, jolloin oltaisiin aika lailla toisenlaisessa sodassa. Ja ehkä taas niin kuin ihmettelen sitä, että jokainen maa, niin kuin lähtökohtainen velvollisuus valtiolla suojella kansalaistensa turvallisuutta. Ja jos niin päivittäin, vaikka nyt Hezbollah hyökkää Israelin kimppuun, ampuu sieltä erilaisia myös raketteja, drooneja, tykistöllä, granaatteja astuskeskuksiin Israelin pohjoisessa, niin totta kai siihen vastataan. Totta kai hyökkäykseen vastataan. Se on aivan itsestään selvää. Niin tekisi Suomi, jos Suomen alueelle hyökättäisiin, niin tekisi jokainen valtio. Ja se on myös heidän valtion työntekijöiden ja armeijan sotilaiden velvollisuus suojella ihmisiä. Että Israelhan haluaisi rauhaa. Se on se iso juttu. Se ongelma ei ole se, että Israel haluaisi rauhaa kaikkien naapurimaidensa kanssa. Ja monen kanssahan onkin jo rauhansopimus, muun muassa Egyptin ja Jordanian. Vaan sitten katsotaan neuvottelukumppaneita ei aina löydy. Joo, katsotaan Jarkko pikkasen tuota historian skuuppia ja niitä uutisia tuota historian puolelta, niin tämä palestinalaisasiahan on, tai oikeastaan palestinakysymyshän on ihan niin kuin terminä vähän outo siinä mielessä, että nythän me lähestymme joulua ja joulun herra, jos näin sanotaan, syntyi Betlehemissä. Juutalaiset ovat asuneet siellä noilla seuduilla vuosituhansia, kuitenkin tämä Palestiina, voisiko sanoa, keksittiin vähän myöhemmin. Mitä ajattelet tästä?
No tosiasiahan on, että samalla kun Israelin moderni valtio syntyi, siis nyt vuonna 1948, niin silloin ikään kuin alkoi syntyä myös jotain sellaista, mitä nykyään sitten kutsutaan palestiinalaisuudeksi. Sitä ennenhän täällä asuu erilaisia arabiheimoja. Ne ei ollut oikeastaan kunnon valtioita olemassakaan. Tämä olisi turkkilaisten ja ranskalaisten ja brittien hallinnossa oleva alue, josta sitten muodostettiin valtioita, kun siirtomaavallat poistuivat. Ja mitään isoa etnistä eroa ei esimerkiksi ole, niin kuin, tai oikeastaan mitään eroa ei ole jordanialaisten ja palestiinalaisten välillä, kunnes nyt sitten tässä viimeisenä vuosikymmeninä tällainen on ikään kuin synnytetty palestiinalainen niin kuin identiteetti. Ja siinäkin mielessä tietysti tämä niin kuin pitkällekin kannattaa katsoa historiaan, että tällä alueella juutalaisia on ollut, niin kuin sanoitte, tuhansia vuosia, ja täällä on aina ollut myös monenlaisia muita ihmisiä. Mutta se niin kuin väite, että juutalaiset veivät palestinalaisten maat, on kyllä raju yksinkertaistus, mikä jokaiselle, joka tietää Israelin historiasta vähänkin, niin kuin ymmärtää heti, että vaikka juutalaiset täältä karkotettiin, roomalaiset jo siellä ajanlaskumme alkuvuosina kymmeninä, niin täällä on silti aina asunut juutalaisia. Puhumattakaan sitten monista muista näistä tähän liittyvistä seikoista, että silloin kun Israelin valtio syntyi, niin oli hyvä muistaa, että esimerkiksi juutalaisia asui ympäri Lähi-Itää ja Pohjois-Afrikaa hyvin paljon. Tuossa juuri eilen juttelin yhden tuttavan kanssa, jonka puoliso oli, tai suku on lähtöisin Irakista. Siellä oli hyvin voimakas juutalainen, vahva juutalaisyhteisö vuosituhansien ajan. Ja se yksinkertaisesti loppui vuonna 1948, kun heidät karkotettiin. Heidän omaisuutensa takavarikoitiin ja he muuttivat, heidät pakotettiin sieltä lähtemään. Ja silloin niitä ihmisiä muutti tänne Israeliin, samoin Pohjois-Afrikan maista. Ja he menettivät kaiken, he tulivat tänne pakolaisina. Ja tämä on vain niin kuin yksi näistä monista kummallisuuksista. En ole Suomessa nähnyt tästä muistutettavan, että Israeliin on saapunut vainottuja ihmisiä, ei vain Euroopasta, vaan myös Lähi-idän maista, jossa ehkä uskontojen väliset suhteet olivat parempia menneinä vuosisatoina, ja tosiaan juutalaisia asuu eri maissa. Nyt ihminen, jos on juutalainen ja yrittäisi asua vaikkapa Irakissa tai Jordaniassa, niin hän olisi kuoleman vaarassa. Täällä Israelissa sen sijaan kyllä asuu paljon arabeja. 20% väestöstä on arabeja, heistä osa muslimeita, osa kristittyjä, osa druuseja, ja he ovat Israelin kansalaisia siinä, missä juutalaisetkin. No Jarkko, mikä on tilanne Jerusalemissa tällä hetkellä? Asustelet siellä ja varmasti tarkkailet elämää ja kaupungin sykettä. Niin mikä siellä on, jos ei nyt puhuta sodasta, vaan ihan Jerusalemin tilanteesta ja kansalaisten elämästä, niin miltä se näyttää tällä hetkellä? No, kyllähän tosi moni ihminen, varmaan sen takia, että nykyään on paljon niin paljon uutisvirtaa ja tietoa, niin ahdistuu tästä tilanteesta. Ja sitten moni käyttää sitä energiansa vapaaehtoistyöhön. Mennään sinne maatiloille auttamaan, työvoimaa ei ole. Autetaan niitä pakolaisia. Halutaan niin kuin auttaa tässä sotaponnisteluissa. Ja kyllä varmaan työ on usein se paras lääke moniin ihmisen niin kuin vaikka ahdistuksia ja ongelmia, mikä tällaisessa vakavassa tilanteessa on tekeminen, eikä vaan ruudun tuijuttaminen. Ja osittain sitä arki rullaa niin kuin arki rullaa, että koulut on avautunut, nyt juuri juhlitaan Hanukkaa ja on loma-aika, mutta koulut ovat auki, päiväkodit ovat auki minunkin ikkunan alla, joka aamu lapset vanhempiensa kanssa menevät kouluihin ja päiväkotiin. Ja yliopistot on kiinni, koska suuri osa opiskelijoista on armeijassa. Poikkeusjärjestelyillä myös niin kuin tämmöiset joukkotilaisuudet, tietysti pelätään terrori-iskuja, niin niitä on rajoitettu, mutta olen täällä käynyt konsertissa ja elokuvissa, jotka on tiukoista turvatoimista huolimatta, voidaan esimerkiksi maanalaisessa konserttisalissa järjestää ja elokuvateatterissa, että kyllä se arki sitten sodan oloissakin on arkea, ja se on hyvä asia, se arki on turvallisuutta ja luo rakennetta elämään. Tämä on hyvä kuulla. Vielä tuohon haluaisin palata tähän Palestina-kysymykseen ja yleensäkin Israelin omaan uutisointiin. Mitä mieltä olet siitä, että onko Israel omassa viestinnässään, tarkoitan nyt kansainvälisen median suuntaan, ikään kuin epäonnistunut
Että ei ole kyennyt tuomaan näitä faktoja esille, mitä itse tuossa äsken kuvailit vähän aikaisemmin maan sisäistä tilanteesta. Vai onko niin, että vaikka sitä yritetään tuoda, niin sitä ei sitten julkaista näissä medioissa, kansainvälisissä medioissa? No kyllä totta kai on niin kuin hyvin ammattimaista tiedotustoimista ja ammattimaista journalismia Israelissa. Ja niin kuin sanoin, tämä on demokraattinen maa, jossa ollaan asioista eri mieltä. Ja hyvin monenlaisia näkemyksiä niin kuin tilanteestakin on niin kuin avoimesti keskustelussa. Mutta ehkä se, kun sit vertaa, mitä vaikka nyt suomalaisessa mediassa, joissakin suomalaisista medioista ja kansainvälisissä on, että se ongelma tuntuu olevan pikemminkin siellä. Että on jo vähän niin kuin etukäteen päätetty, että Israel on konna ja palestinalaiset uhreja ja jostain syystä uhrit olisivat aina viattomia, mitä he eivät tietenkään ole, on se asenne. Että mä sanoisin, että mitä tiedät suomalaista journalismia, niin siellä on kyllä aika syvä ennakkoasenne Israelia vastaan. Ja sama sitten joihinkin isoihin kansainvälisiin uutistoimistoihin, BBC on myös saanut voimakasta kritiikkiä, kuinka Hamasin tiedotteita otetaan niin kuin sellaisenaan vastaan ja julkaistaan uutisina. Ja Israelin puolelta tulevat näkemykset, jotka niin kuin sanoin, usein hyvin niin kuin monipuolisia, niin ne kun vaietaan tai kehystetään, että tämä on sotapropagandaa. Että en ole kyllä journalistiseen uutisointiin niin kuin kovinkaan tyytyväinen, mikä tästä täältä välittyy. Voitko avata hieman tuota Hanukka-termiä? Se ei varmasti kaikille TV-katsojille kovin tuttu. Mikä juhla se on? Niin, no tämähän on tietyllä lailla niin kuin lähellä meidän niin kuin suomalaisten joulua, mutta ja siinä on vähän samoja elementtejä. Se on valonjuhla, jolla sytytetään kynttilöitä. Se on niin kuin 8 päivää ensimmäisenä Hanukkaan päivänä sytytetään 1 kynttilä ja sitten seuraavana 2 ja niin edelleen. Päättyy nyt torstaina 15. päivä. Ja historian taustahan on tietysti se, että silloin kauan sitten juutalaiset onnistuivat valtaamaan Jerusalemin takaisin. Ja he rakensivat tuhotun temppelinsä uudestaan. Ja siihen liittyi sitten se, että rakennustöissä tehtiin pimeässä niin öljyä. Sitä oli hyvin vähän ja luultiin, että se riittää vain 1 yöksi, mutta se riittikin 8 yöksi. Ja siitä juontuu Hanukka-juhlan luonne valonjuhlan. Että se on niin kuin pimeydessä loistaa kynttilä ja valaisee ja tuo toivoa. Ja siihen on nyt tätä Hanukan merkitystä on täällä paljon nyt toisteltu, että vaikka elämme synkkiä aikoja, niin on valoa ja toivoa. Ja itse asiassa tänään illalla naapuri on kutsunut meidätkin vierailemaan Hanukan merkeissä, että pääsen ihan sitten israelilaiseen kotiin juhlimaan Hanukkaa. Kiitos Jarkko sinulle tästä. Hieno, että avasit tuo Hanukka-juhlan meille ja toivotaan, että valo voittaa ja oikein hyvää jatkoa sinulle ja rakkaillesi sinne Jerusalemiin. Ja kiitos tästä haastattelusta. Hienoa, että saimme yhteyden sinne syntymään. Kiitos. Kiitos. Näin, hyvät ystävät, ajassa on tällä kertaa. Viikon kuluttua palaamme aivan toisen aiheen kanssa.